Syytä en tiedä, mutta nyt se toimii. Okei, mitkäs tässä oli noin näppäimet? Game. Jonkinlainen niinku kolmas maailma. Ouch. Joo, ei kannata tonne hypätä. Kolmas maailmansota on tapahtunut, niin pitää niin. Tää oli taas tätä näin, että pitää kahta nappia painaa yhtä aikaa. Jos mä tästä vähän roskaa ottaisin. Sehän on veden alla ihan hirveesti roskaa. Mitä ihmiset on tehnyt tälle niin maailmalle? Okei, eli onneksi painovoiman suuntaa voi muuttaa. Tervetuloa myöskin katsomaan pelin peluuta. Mä aloitan täältä näin. Tää on just näissä tasohyppelypeleissä, kun jos on liian pitkä aika pelistä, niin menee tatsi. Valitettavasti se on niinku Reflexien ohjelmointi on vähän sellaista. Onneksi on antigravitaatio saappaat, mutta alright, en olettanut tätä, mutta iloinen, että näin kävi. Oho. Oho. Tää on tämmönen seinä, mihin nää ei kuitenkaan pysty tarttumaan. Nää mun kengät. Täälläkin saisi kyllä insinööri tehdä jotain noille johdotuksille. Ihmiset on hirveitä. Ne roskaa ja sitten ne jättää noita noin niinku sähköjohtoja ympärillä. Sähköjohtojen huono tila oli jo ennen kolmatta maailmansotaa niin tällainen. Noin vesisuojausta mä vielä pääsen tonne veden alle keräämään roskia.
huge door was sealed shut. I wasn't sure how to get inside. Reittiä hyppäämällä. Tai toki itse paha hyppy. Toi oli huono. Huono taktiikka. Sitten siellä niinku kotipuolessa oli kans tutkittavaa, mä en ihan kaikkea tutkinut. Äyts. Vihreällä valolla näytetty suunta, mihin sun pitäis mennä. Okei. Ja tästä pääsee näköjään. I was confronted by a lovable fat old dog. He almost looked pleased to see me. Suddenly, three men appeared holding large guns. Or at least two men and what looked to be a pregnant woman. Incredibly, it was Mr. Silton. Oh. I thought you'd been shut down, he said. I mean, it's been years. I'm not really sure what happened, I replied. I then told him about me cleaning a million things. He laughed and said, nothing changes. He then showed me into what was surprisingly a really nice house. Please excuse my husband, said the pregnant lady. I'm Edwina, but everyone calls me Eddie. I believe you know this idiot. And that's Preston. We've met, said the small man. It was me that delivered that thing, remember? All you used to deliver was weed, mumbled Mr. Silton as he put the dog dish on the floor. And I was there that night, when this twat was off his face on mushrooms. Thanks for letting me and the dog stay, by the way. Yeah, well, we like the dog, said Mrs. Silton. And I suppose I've got you to thank for us meeting. What with you giving Barry those dodgy magic mushrooms? She pulled out an old photograph. It was one that Heather had taken the night I had saved Mr. Silton. It reminded me of everyone else, so I asked what had happened to them. Mr. Silton said Alice had a small place in the countryside. The professor had holed up in one of the old man's factories. Mr. Deck was, believe it or not, now a presenter on the only state television channel. And Heather and her mother lived on a government compound where they both worked. I asked about the old man, surprised that Mr. Silton hadn't mentioned him. He's dead, said Mr. Silton. Sorry, I thought you knew. Anyway, said Mr. Preston, I thought you said that robot thing found the mushrooms for you, in that orders manky old barn. Mr. Silton looked embarrassed.
Well, said Mrs. Silton, I guess we've got you to thank for getting us together then. Time for bed, I think, said Mr. Silton. Make yourself comfy, and we'll see you in the morning. No entras. Ilmeisesti tää saa mennä virasäästötilaa. Tää on nyt ihan käpsykäteen niitä minipeli. Mielenkiintoinen uni. The next day, I thought it might be a good time to ask about the war. Judging by the look on everyone's faces. It wasn't. Well, the war, said Mr. Silton. Barry, interrupted his wife. Can I see you for a minute? And drag Mr. Silton out of the room, leaving me with Mr. Preston. All of a sudden, Mr. Silton appeared. How about a tune-up, he said. Mrs. Silton started to make some food, and Mr. Preston was playing with the dog, leaving me to chat with Mr. Silton. I said that I really wanted to see everyone else. But Mr. Silton said that it wouldn't be that easy. Traveling now, especially for a robot, is complicated. Go back to the house, okay. You could even do some cleaning. Wait there and I'll work out a way to get you to each of them. I told him that I couldn't get into the main house because the hallway ceiling had collapsed. I have just the thing, said Mr. Silton, as he pulled some sort of card out of his pocket. If you can get into the caves under the church next door to the house, you can use this security pass to get into the old man's laboratories. You can get into the main house that way. I was so excited. I would be able to get back into my old room. I said thanks, and made my way to the front door. Also, I think you might be able to help us out, said Mr. Silton. But we'll meet up back at the old man's house in a couple of days. Okay. You head there and we'll see you soon. Kirkon kellarista. Varmaan robottien kapina tapahtunut tässä pelissä. Mä vähän luulen. Ouch. Tuli niin lähellä.
I took the fisherman's boat to the old man's estate. It's great here. Eli kirkko. Se oli täällä oikealla puolella jo. As I walked through the old church ruins, I was surprised to hear Mr. Silton calling me. He said he had forgotten to give me something, and the church's community hall would be the perfect place to try it out. As soon as we walked into the hall, Mr. Silton said he had a present for me. It was a pair of Atlas gloves. Then made me think of the old blind man with the cat, and his stolen Atlas gloves. I wonder if Mr. Silton knew how lucky he was to still have them with a glove thief around. Mr. Silton asked me to try the gloves on and start chucking things around. But not him. He was very clear about that. Mr. Silton suggested we clean the hall. Of course I knew when he said we, he meant me. But I was happy to try out my new gloves. He said I should clear everything off of the basketball court and put the things on the floor either side. I fiddled with the settings for a bit, but when Mr. Silton saw I was having trouble, he produced a small manual. He explained that pressing down and X would pick a thing up. X would then throw the thing, and if I wanted to place it on the floor, I should again press down and X. He looked more and more confused as he read all this, but eventually he finished by saying, "Well, I hope that made more sense to you than it did to me." Joku tehdä näille sähköjohdoille jotain. Jees, vastasin itsellään. Ups. Niinku hetkinen, pitikö se oikealle vai vasemmalle? Thank you.
kuunnellaan. Alusta tää tehtä. Joo, ehkä mä saan jossain vaiheessa. No. Täällä kuolematta nyt seuraavat sivut. Kyllä se pystyy ottamaan tuon isommankin, se vaan joutuu hetken aikaa pidempään. No, joo, asetelma lähtee kanssa. Tajuttiin, että mitä pitää tehdä. Täytyy vaan olla noiden sähköjen kanssa varpaina. Ja voi heittää korinkin jo. Let's see what else these gloves can do, said Mr. Silton as he flicked through the manual. He actually looked quite excited when he explained that holding X while walking into or under a falling thing would allow me to catch it. I must admit, I was then really happy when he suggested we make it a game and I try to catch 10 basketballs. Okay.
Mr. Siltrant suggested we make it a real game and see how quickly I could score 10 baskets. I enjoyed this so much. It felt just like the good old days. Except Mr. Siltrant wasn't as forgiving as the old man. I thought you were some kind of precise robot, said Mr. Silton. Why can't you sink 10 baskets? When I'd scored 10 baskets, Mr. Silton gave me what he called a high five. He said I now knew everything about the gloves and I should be able to continue through the basement of the church into the house. When I asked him if he was coming with me, he just laughed and said they would catch up with me in the main hall. Oh.
Tänne vähän sähelätty toi. Missäköhän kohdassa kannattaisi hypätä? Okay, ainakin se on menossa ylös niin kuin hidasti. Jos on toisaan. Tyhjy. I was stood in a gigantic cavern. When I looked down, I was horrified to see hundreds of corpses of those things. As horrible as it sounds, my steptoe chip said they were things to clean. So clean them I would. Kannata mennä päin tota. Näin tarvitse tuota saada veden alla niitä tosi paljon. That must be the door Mr. Silton talked about. The door was exactly as Mr. Silton had described it. I just hoped that the card he had given me was the security key and not just some backstage pass. Well, it opened the door. But soon an alarm went off. Uh-huh. Something caught my eye. It's a small yellow sphere. The book next to it explained that it was a shield that would automatically take a hit for me when activated. The Y button took the shield in and out of storage, meaning I could save it for when the going got tough. It seemed that I started with two slots to carry shields, but I could upgrade to be able to carry more. Uh-huh. If both I and the shield died in the same room, the Lazarus chip would bring us both back. It's almost as if the shield needed its sacrifice to mean something. It felt like a true friend. Proving that even the simplest of faces can bring out an emotional reaction. Uh-huh. Thank you.
Tehdään turvallisesti tällainen vanha leirikku. Tämä on tietysti vähän ehkä huolestuttavaa, jos peli alkaa jäällä suojia, niin siinä vaiheessa tiedät, että sä tuut saamaan osumia. Kysymys on, kuinka paljon? Jaha. Okei. Okay. Toi katoaa aina välillä ja tulee takaisin. Okei, mulla on ihan oikea ajatus, mutta toteutus vaan puuttuu. Todellakin hullun tiedemiehen tukikohta. Laaseri. Tervetuloa katsomaan lähetystä. Me ollaan tässä näin pelaamassa Horaceen, mikä on yllättävän mielenkiintoinen tasohyppelypeli. Voisin mainita myös, että mä en tykkää tasohyppelypeleistä, mutta haastan itseäni tällä hetkellä. Päin. No toi oli kyllä melkoinen hipasu. Yeah.
Hengitä. Syvää hengitystä ja... Niin tuossa oli toi katos just toi tasotusta auki. Okei, ilmasuoja eteenpäin. Something literally caught my eye. Pelikonsoli. I remember the old man had installed some software that helped show me things that were interactive and how to interact with them. This must be what he was talking about. The electron gun blew the power. I needed to turn it back on before I could fire again. Okay. Selvä. Täällä on monet erikoisominaisuudet ja niitä tulee lisää jatkoa. Noin. Bossitappelu. Puvuntohtorin työpajasta löytyy. Mitäkään virhettä saa tehdä? Ouch. Mutta sun vaan se tarvii. Täällä ei ole helttiäkään näkyvissä, niin... Nyt sitäkään päivitystä ei tähän robottiin vielä tehty. Jään vähän päivittämättä. Vanha isäntä on jättänyt päivittämättä. Ajatellaan, että pääsin joskus sitten. 18 vuotiaana saat sitten mittari, joka näyttää, että paljon maan vastustajilla on helttiä. This seemed quite valuable. Mm.
nyt mä sain vasta. The video recorder's blinking light caught my eye. It must have been years since I had seen a film or TV show. Maybe I could take a little break from my quest and watch the film on the tape. As the video started, I was surprised to see the old man. Hello, hello, he bellowed in his familiar tone. Okay, this is test number 107C. He continued as he read from a clipboard. This unit still has three major issues. 1. The shell is so incredibly thick that the whole machine is still far too large and heavy. 2. The missile system is too unpredictable and aggressive. And 3. The trade-off between power and intelligence is far too great. I think the military capabilities would be far too dangerous in the wrong hands. I think we would be best to push forward with the Innocence Project. I didn't really understand a word of what he said, and I was slightly disappointed that he had recorded over the film, but it was nice to see the old man's face again. I wasn't sure what was going on, but suddenly, inanimate objects started to come to life. Nää on tarkoitettu ihan vaan pelaajan turhautumista vähentämään. Se on sakset. Oi, siellä oli roskiksessa suojat. Ihan on samaa mieltä välttämättä tuosta nuijan ja
porakoneen niinku robotisoimisesta, että se on hyvä idea varmaan. Taas roikkumistesti. Just. Onko nyt mulla kaksi suojaa? Kun mä tuon tuhoamaan, niin roskiksella. Toinen kysymys, seuraako roskis painovoiman suuntaan? Seuraa. Miksä mä saan tuosta kiinni? What? Muistan näitten tämän pelin tekijöiden niin kuin, todenneen, että he on tehnyt monia keinoja, että millä vähennetään tuota pelaajia. Okei, mutta täytyy painaa X tuossa kohdassa. Se ei niin kuin automaattisesti ota kiinni tuota. Okei, eikä kannata ruveta pelleilemään sitä. Melkein olin sitä mieltä, että kyllä olisi pitänyt niin. No, hyvä yritys. Ei. Okei, nyt mä toistan vaan samoja virheitä. Ei. Onkohan tää vähän löysillä tääks? Tästä vaan pelaaja on huono. Se on tietysti ihan todennäköisesti se selitys. Ei. Kyllä se mun mielestä pitäis... Oho, suojakatos. Kyllä se mun mielestä sais niinku... Sais olla sillä, että... Vähän helpommin... ...tarttuu. Mä äsken painoin, mutta ei se vaan tarttu. Varmaan joku kaksoisnapäätys tai jotain sitten päin. Ouch. Melkein.
mä oon painanut väärää nappia. Okei, se on A-nappi. Onko sinäksä? Joo. Joo, ei tässä. Boksit tanssii. Ouch. Mutta pääsin sen tän nostaa köysistä ohi. Joo. Nyt se vaan, tää menee vaan pahemmaksi tää peli. Okei. Rauhaa, rauhaa. Rauhaa, rauhaa mies. Kannattaa ottaa siinä vaiheessa kiinni, kun on, ollaan jo vedessä. Hypätään noin insta-kuolemat on vähän ehkä. No. Mulla on jatkuvasti noiden kanssa ongelmia. No. Rami kärsii! Liian... ylhäältä alhaalta. Okei, tässä niistä oli hyötyä. Tässä ei ole tätä. Tätä ei vielä mene. Kunhan mä en noniin, otetaan se nyt rauhassa. Tykkään biisit kyllä, mutta mä sanon väärää nappia. Ja siinä vaiheessa päästään irti siitä, niin on parasta mennä johonkin suuntaan, koska se ei ota samasta kettingistä heti kiinni. Painoin kyllä tuossa kohdalla, mutta... tottunut siihen, että hyppynapista se ottaa jossain muussa pelissä, tasoitpelissä, niin ottaa kiinni tosta kettingistä.
pitäisi toimia. Kyllä mä painoin sitä. Tota mä en ole hukassa, että milloin se ottaa kiinni tuosta kettikistä ja milloin ei. Jos se niin kun Antto tipahti, mä painoin tässä kohti A-nappia, niin se tipahti tähän asti ennen kuin se otti kiinni siitä. Eli niin kun, joo, päästiin irti, niin ei se enää suostunut ottamaan kiinni. Ei tonne. Paljon ylempää. Okei. Toisaalta tää on nyt se, mihin mä halusin. Okei. Nyt tämmönen korppujuttu selvii tosta. Joo. Että ne katoo noi boom-alustat. Se tohtorilla on kyllä melko sairas. Okei, tämä. Mä mieluummin meen kyllä katossa. Katossa on asiat helpompi. Kukaan tän on oikeesti... Onneksi tässä oli checkpoint. Tää oli ihan oikeesti hyvä juttu, koska mä luulisin, että mulla olisi saattanut ehkä mennä järki, jos olisi joutunut alustalle. Ei vaan pitääkö sitä painaa hetken aikaa? Katsotaas nyt tällä. Kuolematta. Lätiä. I should try picking that up. Tämä vai? Mä? Stop, stop, stop. Auki. Ai ja täältä aloitetaan sitten. Yllättävän hardcore taas on. Mä olin tuossa muuten sähläämässä taas ihan kympillä. Niin kuin mä olin äskenkin.
Mä en ihan tarkkaan oo käsittänyt milloinka tää. Okei, mut täytyy ylöspäin painaa ja B-tä, niin... Joo. Ylöspäin ja B-tä. Tietysti, että ne on vähän niinku turhautunut noin koe, pelin koetestaajat ja sitten niinku sen kehitetty tommosia niinku pieniä suojia, ettei arvaa nyt yhdestä niinku osumasta niinku hipasusta, niin peli menisi ohi. Tämä peli tarjoaa vinoutuneita kuvakulmia. Pitäis olla kyllä ihan helppo. Ei. Ne pitäis olla helppo, mutta se ei ole helppo. Myöskin saatu vaikeus ihan kohtuullisen yksinkertaisella menetelmillä tässä pelissä. Tänään oli Dark Souls-päivä, niin ihmettelen, miten mä oon päätynyt tätä peliä palomaan. Joo. Mitä? Yrittää suoraan päästä tämän tasokin läpi, mutta... Se ei taas turvallista. Toivotaan, onko tää turvallista. Kumartuminen ei auta tuossa kohtissa. Päätyy vaan päästä läpi. Ja millään sähällä tätä kohti. Mä tiedän, onko tää varsinaisesti niinku hardcore. Kauemmas hyppäämään.
Miten tosta pitäisi mennä? Okei, ton päälle pitäisi siltikin ilmeisesti hyppiä. Toi tulee kenttässä, että voisi olla kävellä läpi. Kyllä tänäkin menee. Mikäs tämä on? Tämä on Horas-niminen tasohyppelypeli robottipojasta kertoo. Täällä on käynyt joku iso uusi tässä maailmassa ja kolmas maailmassa on tullut. Ja tässä tutkitaan synnyinkartanon labraa. Tää etsii perhettään tää Horas tässä. Horatio. Siinä onneksi on niin kuin vanha mies, joka hankki tän ja alkoi kohtelemaan niin poikana, niin se onneksi pisti loputtomat elämät. Koska robotelija myöskin voi pistää loputtomat elämät. Täällä on tuli se hardcore luolasta tällä hetkellä menossa. Onneksi täällä on super saappaat, jotka antaa mahdollisuuden muun muassa vaihtaa kuvakulmaa. Näyttää vaikealta, mutta onneksi loputon elämä joo. Tää ei oo mikään helppo. Mun täytyy kyllä digata tästä musiikista. Okei. Niin, ja koska meillä on suojakenttä, niin pelintekijä tietysti pistää jonkun kohdan, missä todennäköisesti ei pääse ilman tota uhnaamatta suojakenttää. Tän elämän tehtävä on muuten roskien keräily. Pitäis miljoona roskaa kerätä, niin... ekologisempaa maailmaa, joo, mutta tässä myös implikoidaan, että on jonkinlainen robottien kapina ollut ennen tätä näin. Joo. Latausajat käynnistyi koneen uudestaan. Se on ihan mahdollista, siis se on, se vaan on vanha peli, niin saattaa tapahtua kaikki outoa. Se vaan niinku joku... Ilmeisesti muillakin on ollut sama ongelma, että
kuitenkin vuodelta 2005 peli ei ole ihan mikään tuorein. Mulla vähän eri systeemi kuitenkin silloin käytössä. Roskista löytyy roskista, että löytyy suojakenttä. Nopeus tuohon viimeiseen. Pidin testipelit tänään maksimiaisen läpi lähtyin toisen kerran. Kyllä, näin voi käydä. Kaukupelit ovat kauheita. VR oli tosi suosittu tubettajien keskuudessa sillä lailla about 10 vuotta sitten. Et siihen aikaan oli jo tapana se, että pistetään pelaamaan semmonen, jolla on mahdollisimman huonot hermot. Koska se on hauska. Amnesia oli kans tosi suosittu ja se oli ihan hyvä pelikin. Mä en tiedä, miksi ruotsalaiset osaa tehdä hyviä kauhupelejä, että onko se sillain niinku vaan yksinkertaisesti, että niillä on liian turvallinen yhteiskunta, paitsi Göteborgissa, niin sitten ne tosiaan tarvii kuvitella joku tämmönen tulhutilanne, että hauskaa. Toinen oli, ei Layers of Fears oli huomattavasti uudempi, vaan toi ihan Ruotsiin sijoittuva. Ja mennään kännykän valossa eteenpäin ja räiskitään. Cry of Fear. No, joku Fear kuitenkin. Cry of Fear oli. Että. Aamu jäi poimimaan tota roskia, niin roskin takia olet tuonne kanavan puolella. Varmaan se, miltä koneiden vallankumous näyttää. Se ei niitä vielä moottorissa hoidettu. Ruotsalaiset it vois tehdä uuden SWAT-peli. Niin, ja tai joku muu. Se on kuitenkin niinku... Se SWAT on kuitenkin aika jenkkiläinen. Idea. Tai en mä tiedä, siis Battlefield Hardline ei ollut ilmeisesti ihan hirveen hyvä peli. Nää on niin klassisia nää. Nää on. Putslet tässä näin. Tässä on paljon putslet siis. Batteries come in all shapes and sizes. Alright.
Se mikähän toi pitäis vielä. What? Juosta ja hyppiä. Loppuu toi haavoittumattomuus, niin... Ei muuten, mutta mulla... Okei, melkein meni. Melkein. Tää peli antaa vähän niinku tälleen myötä, että jos nyt otat yhden ylimääräisen suojan, niin jos sä nyt pääsisit tästä läpi sitten. Vähän niinku pallojalassa tai jotain muuta. Paitsi että mä tarvin tuota, että pääsisin tuosta yhdestä hypystä läpi. No niin. Sinun robottiarmeen. Pauksen lemmiksit. Heitit sitten tosiaan niinku suojaan jormakkoon. Se oli ihan hyvä. Se oli pelimiehen ratkaisu. Seeing another VCR made me wonder if there were any more recordings of the old man. I rummaged behind the TV, and was not surprised to find two more dusty old tapes. One just had hours of some strange sport. Ja wrestlingia ja... urheilua. But the other had a recording of the old man. Hello, hello, came his voice again. Right, this is urgent. Cancel the nanobot program immediately, all production to be stopped. Contain the remaining units in these corrosion-proof canisters. Although I'm sure it's obvious, the old man continued. We have discovered that they are essentially unstoppable and can form a controlling intelligence around any object.
say more? Well, at least that explained why everything moved with minds of their own. I'd never been in this part of the house before, but I figured I would get back to more familiar surroundings once I made it through these laboratories. Joo, kyllä. Corrosion proof canisters. Not. Ouch. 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 Kaveri meni. Rauhallisesti hyvä siitä tulee. Ehkä. Tulla toinen pomo tappelu. Kiva. Kehittänyt nää tasot, niin sillä on kyllä melkoinen mielikuvitus. Naula pitäisi saada irti tuolla. On, tässä on hyvät musiikit.
Valitettavasti ne on aika usein copyrightattu, eli jälkikäteen tämä voi olla yksi hiljennetty tämä video. Saatte enää yhtään virhettä tässä. Palataan. Lots of small problems. Joo, hoho. Semmonen pommotappelu. No, kyllä mä yhden korin vielä heitä. Jos mä sain sen nousun vaan. Mä en saa nyt jostain syystä lähteä. Okay. En mä tiedä miksi mä saan housupasta. Liian väryy. No niin, chapter 4 on menossa puolessa välissä. Tämä on semmoinen tilanne, että tähän on varmaan hyvä lopetella välissä. Että niin.
Joo, siinä oli pienet horaset taas. Se on aika ekstriimi välillä toi. Horaset taas tasohyppelypeli, aika hyviä juttujakin siinä. Tykkään kyllä, mutta ehkä vähän liikaa taas niin kuin Dark Soulsin jälkeen. Okei, hyvää yötä kaikille.